omenapäivässä piristää parisuudetta. Mä en jaksa syyttää. Mä se kuvat videoon. Mä laitan tuon siihen blogiin. Ehkä laita. Mä en jaksa syyttää. No mutta hei, tee auttaa. Itse mä oon koukottunut ihan teehen. Tää on niin hyvää. Se voisi ehkä vähän vähentää kahvin juomista. Ole hyvä. Täällä vaan editoidaan. Metsä on yksin täällä studion puolella. Jessekin on kipeänä tänään. Itsehän olin sen verta tunnollinen työntekijä, että olin kipeänä viikonloppuna. Siis sairaspäivät pidetään viikonloppuisin ja kesälomilla ja kaikilla tommosilla. En sitä nyt töistä kehtaa pois olla. Ei vaikka täällä vaan editoidaan. Aika tämmönen niin kun monimutkainen projekti niin kun näyttää. Tuossa laitoin vähän studioa kuntoon, tänne on taas tulossa ihmisiä kuvailemaan. Ja olin itse asiassa viikonloppuna Assyilläkin käymässä perjantaina. Olin siellä ihan vähän aikaa, noin 10:00 saakka. Tulin siellä siis jo vähän kipeäksi ja sitten olinkin lauantain tosiaan kuume potilaana. Mutta muutaman klipin ehdin siellä kuvailemaan, niin mä voin leikata ne tähän. Ei sitten. Ei sitten. En tule. En tule. Katsotaan mun stashille. Siis mitä siellä on? Vähän kola. Siitä jostain sitten laastari. Laastari? No hei, se on ihan hyvä, että sulla on laastari messissä. Tällainen herkkupala. Ota, mä haastattelen tuo. Kato, mulla on tämmönen. Ei juma. On herkkupala. Sitten on vähän Rockstar. Sitten on vähän Red Bull. Sitten on tupla S. Tupla S. Ootko saanut kaikki? Kaikki nää on saatu. Kaikki nää on saatu. Ja kato, Sari on Ilkka YouTubesta, kato Twitchistä, nakkikroissantteja. Nakkikroissantteja Ilkkaa kävin tossa juuri morjestamassa. Täällä vaan pelataan. MVP. MVP. No problem. Kato muuten noin lasit. Ihan maailman nopeet. Noi on todella nopeet lasit. Siis tässä ollaan niinku valon nopeudessa. Valon nopeus. Se on nopea. No juu. No se. Kyllähän tuolla muutamat vlogit uploadais. Niin. Menis aika hätä se. Täällä vaan koodataan peliä. Laiton koodauskäännös. Siis sä vaan koodaat pelejä. Mä tulin Assulle tekee pelejä. Siis sä tulit Assyille. Mikään peli on niin hyvä, vittu sä teet vaan itse oman pelin. Niin. Pelaat sitä. Mulle ei riittänyt tää niinku, mitä tää pelataan. Siis vaan niinku. Sä olet kyllä itse keskeinen kaveri. Elitisti. Ei kelpaa muitten tekemät pelit, tekee itse. Ei. Itse. Siitä mä maksoin. Joo. Tää on niinku täysin hyvä työympäristö tehdä peliä. Oli pakko tulla käymään hieman Winter Assyllä katselemassa meininkiä ja fiilistelemässä tunnelmaa. Täällä on kyllä aina tosi kiva fiilis ja ylipäätään tämmönen pimeä halli täynnä tämmösiä valaistuja koneita, jossa on kaiken maailman LED-härpäkkeitä, niin tulee vaan semmonen kunnon hyvä lani-fiilis. Tällä kertaa en koneen kanssa hirveesti ehtinyt räpeltään. Vähän on semmonen pieni väsymys painaa, mutta oli ehdottomasti kiva tulla katsomaan frendejä ja heidän kanssa juttelemaan. Ehkä summereille sitten pitää tulla taas koneen kanssa oikein niin kuin urakalla lanittamaan. Nyt voisin kyllä käydä hakemassa itselleni shalaatin. Oi jette, että höllii. Salaattipäivä. Kyllä. Siis ihan parhaita salaatteja lounaaksi. Check this out. Very good. Ette uskokaan, kuinka paha persin minä olen. Siis, rikolakia. Minähän muuten ostin tälleen niin kuin keskiviikkona laiskiaispullan. Eilen oli laskiaistiistai. Ville Kankare, mitä hän tekee? Yhteiskunnan vihollinen.
vetää laskiaispullaa keskiviikkona, vaikka eilen oli laskiaistiistai. Siis pidättäkää tämä mies. No terve, Ines. Terve, terve. Häh? Mistä toi tuli? Mitä? Onko sulla Dino? Onko Dino? Tapa. Meille tuli tosiaan toi Iineksen sisko hoitoa ja nää on kyllä jotenkin aivan saman näköiset. On vähän samoja värejä ja niinku ilmeetkin on ihan samanlaiset. Myös tää turkki täältä selästä on jotenkin aivan saman näköistä. Zelda on selkeesti niinkun seurallisempi, se tunkee syliin tosi nopeesti ja Iines on taas sitten niinku tosi niinkun omistushalunen sen leluista. Se haluaisi kauheasti leikkiä ton kanssa, mutta ei se lähde siihen messi. Tän nimi on tosiaan Zelda ja se on meillä nyt muutaman viikon varmaan täällä hoidossa. Tänään testissä vähän punaisia linssejä, röödä linsser ja sitten salsa mediterranean. Mitäkään näistä syntyy? Joku pasta bolognese salsa mäiske näistä pitäisi tehdä. Let's do it! Suosittelen kyllä kaikille tekemään ruokaa välillä myös jostain muustakin kuin jauhelihasta. Just tommoset linssit on hyviä sen korvikkeita. Mun! Irti! Kumara. Hyvä. Kumara. Hyvä. Au. Niin. Au. Ei tolleen. Toi on mikään temppu. Au. Hyvä. Mitä? Sykäblät. Mitä toi tarkoittaa? No sykäblät. Mitä? No tuossa lukee sykäblät. Sykäblät! Mitä se mitä tarkoittaa? Missä? Tuossa lukee sykäblät. Mitä se tarkoittaa? Voit paremmin. Mistä tiedät? No, en mä tiedä. Siis eikö sä nähnyt ennen? Siis sykäblät. Missä niin, lukee muka? Mä näen vaan kirjaimia. Sykäblät lukee tossa. Se on, että voi paremmin. Mistä vitusta sä tiedät? No häh? Se on tee tässä mukissa. Mä oon nähnyt se jossain ennenkin. Sykäblät. Uskoit! Huijasiksä? No huijasi! Oh my god, miten sä voit tietää? Mä mietinkin, että mistä sä tietäisit. Voi paremmin. Voit paremmin. Sykäbleet. Tämmönen päivä tänään. Sykäbleet ja voikaa paremmin. Me nähdään taas ensi videoiden merkeissä ja se on...